Second Lifeissa on mukava rakennella kaikenlaista. Opetan sinulle nyt, miten voit rakentaa vaikka hauskan yksinkertaisen televisioon. Yläpalkista löytyy kohta Build ja sen alta Select Build Tool. Valitset täältä Create ja saat eteesi paletin, jossa on alkeiskappaleita. Täältä valitsemme kuution ja kun klikkaat tässä lähellä maata jossakin, siihen putkahtaa mukava kuutio. Kyseinen kuutio voidaan sitten siirtää vähän sopivammalle korkeudelle ja sitä voidaan venytellä tarpeen mukaan. Laitetaan tähän palukkakohtaan stretch ja näin kun tarttuu toisesta päästä saa vedettyä sitä vähän televisiomaisemmaksi. Tämä voisi olla tämmöinen perinteinen vanha putkitelevisio. Teen tästä saman tien heti kopion. Kopioiminen tapahtuu mukavasti. Pannaan pallukka kohtaan Move. Vaihtonäppäin pohjaan ja hiirellä kiinni. Sitten tästä kun vähän vedetään, niin saadaan toinen kuutio tai suora kaide. Kun sitä vähän nostaa ylemmäksi, niin kyllä se siitä erottaa. Sitä voi vetää tästä vähän ulospäin. Tästä kuutiosta teemme tähän televisioomme kuvaputken. Venyttelen ja vanuttelen sitä, tai teen siitä itse asiassa vähän pienemmän kuin tuo alkuperäinen. Silloin se sitten näyttää kuvaputkelta. Muotoilen siitä saman tien myös vähän litteämmän. Puristetaan sitä saman tien kasaan vähän tuolla vihreällä pallukalla. Ja sitten haen sille vähän sopivamman sijaintikohdan suhteessa tähän toiseen. Otetaan sitä vähän ulos tuolta rungosta ja nythän se alkaa vähän näyttääkin jo oikealta. Teen rungolle nyt uudenlaisen pinnoitteen. Aktivoin sen hiirellä. Valitsen kohdan Texture ja klikkaan vielä uudelleen kohtaa Texture, jolloin avautuu uusi valikko. Ja siellä alimmaisena on kohta Library. Täällä on erilaisia valmistekstuureita niin, että niitä ei tarvitse itse yrittää hankkia. Monenlaista kivaa on Library Textures. Löytyy valmiita kansioita, joissa on tekstuureita joka lähtöön. Valitsen täältä kohdan Wood. Eli puukohdan ja täältä maahonkin tällä kertaa voisi tähän kuvaan mukavasti viiluksi sopia. Aika kivalta se näyttääkin tuo. Siitä tulee hyvä runko. Nyt alkaa jo erottua tuo tuleva kuvaputkikin varsin mukavasti. Siellä se on. Zoomaan tässä vähän lähemmäksi. Aika kivalta nyt jo näyttää tässä. En laita tähän mitään erillisiä nappuloita tällä kertaa niin, että tämä itse pääasia valkenee, mutta nappulatkin on ihan helppoa tällä samalla periaatteella sinne lisätä, jos haluaa. Tähän tulee kuvalähetys, joten valitsemme sille blankon tekstuurin ja vielä uudelleen tuolta väripuoleltakin ihan puhdas valkoinen. Ja laitetaan tähän täppä vielä kohtaan täysi kirkkaus, full bright, tällä toisella kotimaisella, niin silloin se alkaa hehkua oikein tuo kuvaputki. Maalipinta tässä näyttää olevan vähän laikukas. Kiva olisi, että televisiosta jotain ohjelmaakin tulisi. Sitähän me saamme niin, että olemme etukäteen tehneet jonkun videoluennon, joka sijaitsee pilvipalvelimella jossakin. Minulla on Dropboxissa videoita ja äänitiedostoja. Täältä nyt löytyy vaikka supikoiran ruumiinavausvideo. Kopioin siitä tuommoisen julkisen linkin ja nyt laitan täpän Select Face kohtaan täällä valikossa. Valitse pinta. Kun aktivoin tuon hienon kuvaputkemme ulkopinnan, voin siihen sitten sijoittaa tuon äskeisen linkin.
alalta löytyy kohta plus, joka avaa ikkunan, mihin voi laittaa sitten tuon nettiosoitteen pastaamalla. Copy, paste ja otetaan sitten vaan ruksi pois kohdasta autoplay media. Otetaan reset ja vielä ok, niin siellähän se sitten jo komeilee. Tärkeä seikka vielä on se, että nämä kaksi aihiota, runko- ja kuvaputki nimittäin, pitää linkittää yhteen yhdeksi kokonaisuudeksi. Silloin sitä on sitten helppo manipuloida kokonaisena, ettei käy niin, että jompikumpi osa unohtuu. Laitetaan täppä kohtaan move. Sitten vaihtonäppäin alas, aktivoidaan sekä runko- että kuvaputki ja klikataan sitten vielä, että link. Nyt ne on yhdeksi kappaleeksi linkitettyjä ja sitä on näppärä sitten sitä kuljetella. Nyt voidaan rakentaminen periaatteessa lopettaa, mutta on hyvä testata, että toimiiko se televisio, kun klikataan kuvaputkea. Se hetken aikaa miettii, pannaan pikkasen tuosta volyymiä, niin alkaa esityskin tulla näkyviin. Yläreunasta kun klikataan plussaa, saadaan se vähän isompana näkyviin. Samaten nyt tässä näkyy tältä vatsautoon maksa. Tässä on näitä maksan lohkoja. Siellä se näyttää televisiomme mukavasti. Ja se vihreä on siellä sappirakko todella kova. Pannaan se nyt sitten pois päältä. Kyseinen vehje on tästä sitten mahdollista ottaa mukaan omaan digitaaliseen matkalaukkuusi, eli inventoriin. Klikkaat kakkosnappulalla ja valitset take. Sinne se mätkähti inventoriisi. Ja minne ikinä menetkin, kun avaat tämän digitaalisen matkalaukkusi, niin sieltähän se sitten löytyy. Nyt se on siellä nimellä Object, koska emme sitä äsken nimenneet, mutta nythän se on hyvä nimetä uudelleen. Pannaanpa sille nimeksi vaikka Demovisio. Osuva nimi-idea tällä kertaa. Tuosta nimestä kun ottaa kiinni ja tipauttaa meren pohjaan, niin sinne se sitten tulee. Television uusi tuleminen. Ja tästähän se voi siirtää sopivaan kohtaan, kun kakkosnappulalla valitsee, että edit.